jatketaas pelailua. 12 BB-stäkkiä tosiaan jäljellä ja rahoilla ollaan. Korpisoturi menee allin näköjään tuolla Daily Doubleissa. Blindiryöstötilanteessa. SFM suitilla. Vastaryöstö käteen ihan hyvä. Siellä ei toi finaalipöytä meinaa alkaa millään tuolla korpisoturin turnauksessa. Fortuniakin on näköjään tuolla toi pieni stäkki saanut vähän nousuja. Näköjään jo 5,5 kiloa saanut lisää stäkkiä. Blindin nousee Ceratopsissa, eli pudotaan 9 big blindiin. Kiire tulee. Tupe ei ole enää Sunday Millionissa, se putos. Taisi puskee, olisiko halu 9 big blindia tai jotain vastaavaa, niin taisi painaa, vai oliko vielä vähemmänkin, niin 10-9 offarilla. Ja rouva pari heräsmaksuun ja kasi pari heräsmaksuun ei vienyt sit sitä 3 VO-linja. No, jos pitää jotain positiivista taas löytää, niin ei ollut ainakaan tauon ensimmäinen käsi, tai tauon jälkeinen ensimmäinen käsi, millä pudotaan, joten siinä mielessä kiva. Mutta tosiaan 9 big blindin jäljellä ja blindit tulee parin käden päästä meille, paitsi jos tää putoo nyt tästä, niin kassiopak, niin sitten taitaa tulla jo iso blindi mulle seuraavaksi. Aha, nyt mä en nähnyt mitä tuossa tapahtui korpisoturin pöydässä, mutta sieltä mies putosi pihalle. Ja S3 suitti, niin tää 9 BB syvän painon. S-rouva vastaan 7-pari oli korpisoturilla. Ei ollut flippi onnea tällä kertaa.
Eipä siinä, sit vaan jatketaan Ceratopsin parissa ja S3-suittari pusku UTG:stä meni läpi. Eli saatiin parit big blindit sieltä korjattua ja saatiin vähän lisäaikaa. Mut heti BB:ltä jouduttiin foldaamaan 4-3 offeri ja meillä on enää 10 BB taas. Mä kyllä painan tänkin, jos tää tulee kipattuna, mutta tuskin tulee. Joo, sieltä Cassio pak pääsi shovemaan. Kyllä mä aika löysästi tuun painamaan tässä. Esim. Tänkin varmaan painan, jos tulee kipattuna. Mut ei tuu. Tällä kiekalla taas olisi kiva päästä jossain vaiheessa painamaan kuitenkin, niin pysyttäis elossa. Eikä valuttaisi liian pieniin. Joo, öitä tupeihille vaan. Kiitoksia. Kymppipari. Moment of truth. Make it or break it. Pusku meni läpi. Ja heti perään naulat. Nyt Cassiopak voisi painaa. Ei. Painan tämänkin vaan suoraan, ettei anneta mitään riidiä. No itse asiassa tää kaveri kerkee avata, niin painetaan siihen. Tää Call You Down on pelannut tosi tiukkaa tän 51 kättä, joten minä oletan, että se ei tuu minua vastaan kippaamaan, kun se noin aikaisesta avaa. Mut sieltä se vaan kippi vielä löytyy. No, kelpaa ne helpot merkit noinkin. Noustiin 16 big blindiin ja saatiin taas vähän lisäaikaa. Sitä tässä rouva. Nyt on kuitenkin jo 16 big blindi stackia, niin voi lähteä minittämään tai se varmaan voinut avata ihan normaalisti 4100kin. Ja anteet himaan taas ja ollaan noustu 19 big blindiin noilla preflopin poteilla.
Ollaan varmaan noustu jo palkintoportaassakin vähän ylemmäs. Joo. Eli $53.62 ollaan nyt voitettu varmaan rahaa tästä turnauksesta. Korpisoturilla ei runnannut. Finaalipöydän kuplassa putosi toinenkin turnaus. Minkäs teet? 17 BB-stäkkiä meille jäljellä ja saadaan 9 pari. Tää kaveri avaa kyllä aika tiukasti, mutta Cassiopac vielä painaa siihen kylkeen. 9 BB. Kyllä minä painan tän 9 parin silti. Minä luulen, että me on Cassiopacia vastaan varsinkin hyvissä. Ja tää eristää aika mukavasti. Sitten flipataan Cassiopacia vastaan ja otetaan flippi kotiin. Tärkeitä merkkejä. Sitten vaihtui pöytä. Ei ole suomalaisia tällä kertaa samassa pöydässä. Jos se, että Markus ei täydennä, niin aiheuttaa sen, että minä voitan kaikki flipit, niin sitten et kyllä saat täydentää ensi viikollakaan. Flippien voittaminen on välissä ihan kivaa. FR Warmi menossa 50 left. No minä voin ottaa kyllä sen reilille ihan mielelläni. Oliks mikä nimimerkki FR:llä?
turnauksen ID:n.